Hei, mä olen Nippi ja tämä on Lähikirjastoyhdistyksen kirjavinkki. Ja tänään mä haluan vinkata teille Anu Kaipaisen Poimisin heliät hiekat. Tämä on VSOY:n kustantama vuonna 1979. Ja tämähän kertoo tämän Larin Parasken elämäkerran. Larin Paraske oli tämä runonlaulaja, josta varmaankin suurin osa ihmisistä on nähnyt tämän Edfeltin kuvan ja tietää, että häneltä on kerätty hirveän paljon näitä kansanrunoja ja että hän oli tuolta Karjalasta ja tietää, että hän oli Helsingissä vanhoilla päivillään ja esiintymässä, ja Helsingissä on hänen patsaansa. Ja ensimmäinen naisesta tehty patsas, suomalaisesta naisesta tehty patsas muuten. Ja tällaiset runonlaulanta-asiat Larin Paraskesta yleensä tiedetään. Mutta tämä oli viehättävä kirja tutustua tällaisen ahkeran työtelijään karjalaisen naisen elämään. Mä luen tästä takakannesta ensin, mitä kustantaja kertoo kirjasta. Poimisin heliät hiekat on rikas ja täyteläinen romaani 1904 kuolleesta Larin Paraskesta, ylivoimaisen lahjakkaasta runonlaulajasta ja vilpittömästä luonnonlapsesta, väkevästä karjalaisesta kansannaisesta, joka halusi tuoda sanallisen aarteensa maailman kuuluville. Anu Kaipainen kertoi Parasken uskomattoman tarinan romanttisesta paimentyttövuosista traagiseen loppuun asti, ja hänen sanansa soivat ja laulavat kirjan sivuilla yhtä riemukkaan pulppuilevina kuin Parasken runokuvioissa. Ja tämä on todellakin tällainen iloinen, pulppuileva kirja, joka kertoo hyvin rankasta elämästä, mitä Paraske Karjalassa vietti. Ja tämä mun kirjavinkkini on tällainen, että lukekaa tämä kirja. Nimittäin tämä mun tekniikkani pettää tässä koko ajan, joten en tiedä kuinka kauan tässä pystyy puhumaan, mutta erinomaisen hyvää antia tulee tästä sanallisesti soivasta kirjasta. Paraskehan syntyi Venäjän puolella Inkerissä. Hän oli maaorjan tytär. Isä oli seppä orjana hovissa, Kuusaan hovissa. Ja Paraske jäi orvoksi, täysorvoksi 17-vuotiaana. Sitä ennen hän oli paimenessa pitkin siellä yhteislaitumilla. Paimennettiin karjaa, siellä opittiin lauluja. Karjalassa oli tapana, oli aina laulaen tehtiin töitä, laulaen riennettiin ja vastattiin myöskin toiselle laulamalla. Ja Paraske oppi näitä perinnelauluja ja oli sanavalmis, koukkunokkainen tyttö itsekin. Ja häntä sanottiinkin isonenäksi ja vaikka miksi. Koska Venäjällä oli maaorjuus, Paraske halusi vapauteen. Ja keino vapauteen pääsemiseksi oli mennä naimisiin Suomen puolella asuvan miehen kanssa. Mies osti hänet hovista omakseen ja mies oli häntä 20 vuotta vanhempi, sairaaloinen vanha mies. Ja Paraske muutti haveilevansa vapauden maahan Suomen puolelle, Sakkolan lähelle, Metsäpirtin lähelle. Ja hän löysikin sieltä töllin, jossa oli maalattia ja kaikki kovasti alkeellista elämää ja paljon työtä. Hän ja hänen miehensä saivat 9 lasta.
joista 6 kuoli. Ja vain nämä 3 sit jatkoivat sukua. Ja Paraske joutui hyvin koville töissä. Ei ollut mitään ansiomahdollisuuksia. Hän kävi vetämässä jaaloja, heinäjaaloja Taipalejoella. Laatukasta suvantoon vedettiin laivoja, missä oli heinää ja myös muuta kauppatavaraa. Se oli ihmisten työ, sitä ei vedetty hevosella, niin kuin täällä muualla Suomessa. Siellä oli työtöntä ihmistyövoimaa. Se oli miesten työ, mutta Paraske teki veti laivoja. Sinne oli lähdettävä aina, kun käsky tuli. Samoin hän elannokseen haki Pietarista kävellen orpolapsia, sanottiin ruunun lapsia, lastenkodista. Heidän kasvattamisestiin maksettiin vähän ja Paraskella, kun oli usein lapsia, vuonna joka vuodelle, niin kuin hän itse sanoo, niin hänellä oli maitoa, hän imetti pientä lasta ja sitten isommaksi päästyä lapsi lähti pois. Hän meni kävellen tämän 35 kilometriä ja tuli lapsen kanssa takaisin. Sekin oli rankkaa. Ja tässä kirjassa on oikein hienosti kerrottu, mitä hän sanoi vanhemmalle tyttärelleen, joka oli joku 9-vuotias. Mitenkä pitää kotona olevaa vauvaa hoidella, mikä on tärkeintä. Mä luen tästä. Ja lapselle laulat, Paraske jatkee opettamistaan. Aina laulat, se mieleesi paina. Laulat, jotta oppii. Laulat, jotta hyvä ihminen siitä kasvaa. Osaathan sinä olen minä opettanut. Pääskyläinen, päivänlintu, yönlintu, lepakkolintu. Se lapselle pehmoiset siivet antaa, jotta unen kultajaisia kujasia kulkea saa. Suuria avaria unen niittyjä vaeltaa, unen kukkia poimia. Toki kotona oli paljon kaikkea muutakin työtä kuin lapselle laulaminen, mutta tämä oli se, että se perinne siirtyi aina. Ja nykyäänkin on todettu, että lapset mitä enempi, niin heidän kanssa puhutaan vauvojen, niin sen laajempi sanavarasto tulee. Sen paremmin pärjää elämässä. Tällaisia. Paraske jäi leskeksi sit 54-vuotiaana. Tämä mies kuoli ja sen jälkeen paikkakunnalla oli joku kansarunojen kerääjä ja esimerkiksi Neovius, tällainen pappi, tuli sinne ja Paraske lähti saattamaan ehkä sokeaa mummoa hakemaan papin kirjaa ja siinä tuli ilmi, että tämä Paraskehan oli todella hyvä kansanrunojen osaaja. Ja tästä vaiheesta tuli tällainen seuraus, että pappi oli pari vuotta täällä Sakkolassa, muutti Porvooseen ja Paraske muutti tänne papin perheeseen ja näitä runoja kerättiin sitten vielä edelleen. Siihen aikaan kuvioon tuli myös nämä taiteilijat. Oli Edefelt, joka maalasi sitten kuvan Paraskesta, useammankin taulun. Oli Eero Järnefelt maalasi hänestä, vielä joku muukin. Ja Sibelius kuunteli hänen Kullervo-runoaan ja kaikki olivat ihastuneet tähän vanhan naisen eläytyvään osaamiseen, koska hän paneutui täysin sydämin ja huumorilla myös silloin, kun oli huumorin aika, ja surulla silloin, kun oli surun aika. Hän itketti ihmisiä. Hän tällä Porvoon reissulla kävi myös Helsingissä, ja sielläkin häntä juhlittiin, ja Suomen kirjallisuuden seura kokosi yleisön, ja Paraske lausui runoja, ja tällaista kaikkea häntä juhlittiin. Ja sitten Paraske palasi kotipaikkakunnalle, entistä ränstyneempää mökkiin, maalattia oli, kaikki hajosi käsiin. Hänen poikansa ei ollut mikään toimenmies ja kaikki ränstyi, hajosi, ei ollut rahaa. Silloin ei ollut mitään eläkkeitä eikä minkäänlaista toimeentuloturvaa.
se mitä oli, niin se oli sieniä, kerättiin, syötiin lanttua, härkäpapua. Ne oli hyvin, hyvin yksinkertaisia ruuat. Toimeen oli tultava tehtävä, mitä oli. Paraskella oli aina sukankudin mukana, hän kutoi kulkiessaan, hän toimitti näitä kirjokäsitöitä, sanotaan harakka, tätä hattua, tällaista naidun naisen päähine. Hän kirjoi näitä ja lähetti Helsingin herroille sitten, tai herrojen rouville. Paraske ei osannut lukea eikä kirjoittaa, hän ei mistään voinut kirjoittaa. Tetusta oppia näitä lauluja ja muita. Mutta hän oli laittoi aina päivistä päällimmäiseksi parhaat. Ja hän kävi toisenkin kerran vanhana sitten vielä täällä Porvoossa ja palasi sitten lopulta tänne kotitilalle. Ja loppujen lopuksi kävi niin, että hänen mökkinsä myytiin. Hän ei pystynyt maksamaan enää vuokria. Poika ei pystynyt lunastamaan mökkiä. Ja hän kuoli sinne hyvin köyhiin oloihin. Häntä ei